Ossi Omenankukan seikkailut. Osa 1. Telttailu. Ossi Omenankukka oli 10-vuotias poika, jolla oli kirkkaat silmät ja hymy, joka sai koko huoneen loistamaan. Hänen isänsä, Oiva Omenankukka, oli hänen sankarinsa, joka oli aina valmis lähtemään seikkailuihin yhdessä poikansa kanssa. Heidän välinen side oli vahva, täynnä rakkautta ja ymmärrystä. Eräänä aurinkoisena lauantai-aamuna Ossi havahtui auringon säteisiin, jotka loistivat hänen huoneensa ikkunasta. Hän hyppäsi ylös sängystä täynnä energiaa ja odotusta. Tänään he olivat suunnitelleet retken metsään telttailemaan. Oiva oli jo valmistellut kaiken tarvittavan. Hänellä oli mukanaan suuri teltta, makuupussit, retkikeitin ja kaikki tarvittavat varusteet. Ossi hyppäsi iloisena ylös sängystä ja pukeutui nopeasti. Hän otti mukaansa jääkiekkokassin, johon hän oli pakannut muutamia omia tavaroitaan, kuten kirjan ja pienen taskulampun. "Oletko valmis, Ossi?" Oiva kysyi hymyillen, kun he lähtivät ulos. "Kyllä, isä." Ossi vastasi innostuneena ja he lähtivät matkaan kohti metsää. Matka oli täynnä naurua ja iloisia keskusteluja. Heidän pyöräillessään metsän halki Ossi huomasi lintujen laulun ja puiden huminan. Se oli niin rauhoittavaa ja kaunista. Hän tunsi olonsa onnelliseksi ja turvalliseksi isänsä seurassa. Kun he saapuivat metsään, he löysivät täydellisen paikan teltan pystyttämiseen. Oiva ja Ossi työskentelivät yhdessä, kunnes teltta oli pystyssä ja makuupussit aseteltuina sisälle. He sytyttivät nuotion ja istuivat sen ympärille nauttimaan eväistään. Illan pimetessä he istuivat teltan ulkopuolella katsellen tähtitaivasta. Oiva kertoi Ossille tarinoita tähtien takaa ja he nauroivat yhdessä. Se oli täydellinen hetki isän ja pojan välillä, täynnä lämpöä ja rakkautta. Kun yö laskeutui heidän ylle, Oiva ja Ossi vetäytyivät telttaan. He makasivat vieretysten makuupusseissaan, kuunnellen metsän ääniä ja tuntien olonsa turvalliseksi ja onnelliseksi. Osa 2. Mökkiretki. Seuraavana aamuna he heräsivät auringon ensisäteisiin, valmiina uusiin seikkailuihin. Oiva ja Ossi pakkasivat tavaransa ja suuntasivat kohti järveä, jossa heidän perheen mökki sijaitsi. Matka mökille oli täynnä maiseman kauneutta ja lintujen laulua. He polkaisivat eteenpäin pyörillään, nauttien jokaisesta hetkestä yhdessä. Ossi oli innoissaan, koska hän tiesi, että mökillä odotti lisää hauskoja ja jännittäviä seikkailuja. Kun he saapuivat mökille, he olivat yhtä hymyä. Mökki oli vanha ja punainen, mutta se oli heidän perheensä kesäparatiisi. Oiva ja Ossi kantoivat tavaransa sisälle ja avasivat ikkunat tuulettaakseen mökin. Mökillä he kalastivat, uivat ja grillasivat makkarat nuotiolla. He istuivat laiturilla katsellen auringonlaskua ja puhuen tulevaisuudesta. Oiva kertoi Ossille tarinoita omasta lapsuudestaan ja siitä, miten hän oli viettänyt aikaa samalla järvellä isänsä kanssa. Ossi kuunteli isänsä tarinoita suurella ihailulla. Hän oli ylpeä siitä, että hänellä oli niin viisas ja rohkea isä. Heidän välillään oli erityinen side, joka oli kestänyt läpi vuosien ja seikkailujen. Kun ilta saapui, he vetäytyivät mökin sisälle.
He istuivat takan ääressä juoden kaakaota ja katsellen vanhoja valokuvia. He nauroivat vanhoille muistoille ja suunnittelivat tulevia seikkailujaan. Kun yö saapui, he menivät nukkumaan. Oiva ja Ossi makasivat vierekkäin samassa huoneessa, kuunnellen mökin hiljaista rauhaa ja tuntien olonsa onnelliseksi ja kiitolliseksi toistensa seurasta. Seuraavana aamuna he heräsivät aikaisin ja lähtivät auringonnousun aikaan kävelylle. He kulkivat järven rannalla, nauttien luonnon kauneudesta ja toistensa seurasta. He tiesivät, että nämä hetket olivat arvokkaita ja että heidän siteensä oli vahva ja kestävä. Kun he palasivat mökille, he valmistivat aamiaista yhdessä ja istuivat syömään pöydän ääreen. Heidän sydämensä olivat täynnä rakkautta ja kiitollisuutta toisiaan kohtaan. He tiesivät, että heidän seikkailunsa olivat vasta alkaneet ja että heillä oli vielä monta retkeä edessään. Ja niin Oiva ja Ossi jatkoivat matkaansa, valmiina kohtaamaan kaikki seikkailut ja haasteet, jotka elämä heille tarjoaisi. Heidän välisensä side oli vahva ja kestävä, ikuisesti yhdistäen heidät toisiinsa. He olivat omenankukkien perhe, joka oli valmis kohtaamaan maailman yhdessä.